to Markham's Isle looking for three things. Victoria's agent, the Cetus Project, and Brother Cavador. There wasn't much I could do to help old Lotus, but at least he passed on his information to me. And now I know more about the Cetus Project than I ever wanted to. They've built a ship that can sail underwater. Turns out this ugly iron fish is my link to Cavador. The only way I can reach him is to hitch a ride in its belly. Victoria had better appreciate all the trouble I'm going through. Of course, it's not enough just to find Brother Cavador at this mysterious KD site. I said I'd bring him back. In one piece. Maybe I should find some other way home. I'm cramped enough here without Cavador in tow. Besides, traveling mechanist style just doesn't agree with me. And as long as I'm going to their secret site, I might as well keep my eyes and ears open. Sometimes it's the smallest leak that makes the biggest difference. Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin suorastaan jatko-osaa seuraamaan Thief the Metal Agein edellisestä osasta. Suora jatko-osa, nimittäin me jäätiin tuonne Cetus Amicus-mekanistien sukellusveneen ruumaan sinne odottamaan pääsyä tuonne KD-saitille. Se on joku muinainen kaupunki, muinainen tämmönen paikka, missä mekanistit tekee kaivauksia ja etsii ilmeisesti jotakin muinaisia tekniikoita, joilla on esimerkiksi saatu aikaiseksi nämä metalliset monsterit ja sitten toi se ruostekaasu, mitä toi ylipappi Garrus haluaa käyttää pahoihin tarkoitusperiinsä. Mutta nyt kun päästään sinne KD-saitille, pitää löytää toi veli Cavador, joka on siis toi päämekanisti, insinööri, joka on kehittänyt kaikki nämä robotit ja muut hirveykset, niin että saadaan se kuulusteltavaksi ja sitten saadaan tietää lopullisesti noi Garrusin kaikki suunnitelmat. Ja sen lisäksi pitää etsiä lisää pyhiä kirjoituksia Master Builderin uudesta raamatusta ja sitten ei saa tappaa ketään. Kuulostaa aika helpolta näin lähtökohtaisesti, mutta on kaikkea muuta. Tää on aika hankala kenttä, mutta ihan mielenkiintoisesti rakennettu. I'm back in the lost city. I should have known. Ensi alkajaiseksi heti Garrett saa tietää, että hän on täällä Lost Cityssä, joka on siis 8 Dark-projektissa siinä alkuperäisessä Thiefissä. Then you must seek out Brother Cavador, for he alone can aid you. No other here hath his understanding of the ancient ways. I pray thee, tell me where I might find the good brother then. At his house? Mayhap, though I think it unlikely. More likely he doth his daily work tours now. What? Must I wander fallen Carath Din till I find Brother Cavador then? Nay, I think that not necessary. Seekest thou within? There thou shalt surely find a scroll with his intended path writ upon it. He hath the faithfulness of a child of Carath for the following of such schedules. Ah, many thanks. May thy gears run smoothly. And thine. Eli tuossa juurikin, jos kuuntelitte tarkkaavaisesti, niin tiedätte, että täällä on tämä mekanisti on etsimässä myöskin Cavadoria, mutta häntä ei noin vain hänelle ei audionssia tipu, koska hän on täällä jatkuvasti tarkastelemassa tämän The Lost Cityn kaivauksien etenemistä. Hänellä on semmoinen päivä rutiini, tämmönen kierros, missä järjestyksessä hän kiertää nämä kaikki saitit, mitä täällä on, ja meidän täytyy aluksikin nyt löytää se kartta, että me osataan suunnistaa täällä, ja sen lisäksi meidän täytyy myöskin löytää se aikataulu, että millä aikatauluilla toi Cavador täällä oikein sitten tekee niitä kierroksiansa. Has the torch broken? Ah!
Yeah. Ja täällä on ominaisuuksina täällä The Lost Cityssä ne, jotka on pelannut sitä Thief the Dark-projektia, niin tietää, että tuota, täällä on tällaisia itsestään syttyviä lamppuja täällä huoneistoissa, ja ne kyllä hankaloittaa tuonne varjoihin katoamista. Sen lisäksi täällä on aivan järjettömästi noita valvontakameranaamoja. Ja tietysti myös mekanisteja on, siis voi sanoa, että ihan tota, niin tähän asti varmaan ehkä jopa eniten, mitä missään kentässä on ollut, niin on tässä. Ja Lost City oli kyllä yksi lemppari kentistäni tuossa siinä Thief the Dark-projektissa. Ihan siitä syystä, että on ihan oikeassakin elämässä hyvin kiinnostunut muinaisista kulttuureista ja sen johdosta sitten kun pääsin tekemään tämmöisiä omia arkeologisia tutkimuksia, niin kyllähän se lämmitti mieltä, että tässä The Middle Agesissa, niin kuin nyt kaikissa muissakin ympyröissä täällä tota, mekanistien otettua vallan, niin tännekin on tullut kaiken maailman tota boilereita ja muutenkin tota paljon tällaista mekaniikkaa tänne mukaan. Tää nyt ihan vastaa enää sitä samaa. Those seeking Brother Cavador must not disturb other workers. Request insert a schedule from the camp steward and check the green lights, for they are lit when Brother is present or was recently so. Okei. Okay. No, kiitos tiedosta. Löydettäisikö me se aikataulu nyt sitten täältä jostain? Healing potioni ja... Ui, kartta! Se voidaankin tiputtaa tohon, koska aika nopeasti Garretti kerkes tota tämän kopioida tämän kartan sitten. Ja olisiko tässä meille schedule? Kyllä! Eli 6-1-2-3-4-8-7. Tää vaihtelee joka pelikerralla muistaakseni tää, että missä järjestyksessä tää menee tämä Cavadori tämän. Eli me voitais oikeastaan kirjoittaa se ylös. Kirjoitetaan 6-1-2-3-4-8-7. Noin. Ja tuota katsotaan tältä kartasta. Eli menee ensin kutoseen tonne, sitten ykköseen, kakkoseen, kolmoseen, neloseen, kasiin ja seiskaan. Ja aina viimeisenä se menee sitten tänne omaan konttoriinsa, tänne site vitoseen. Me voitais yrittää sillä lailla, että me lähdettäis tutkimaan tätä paikkaa sillä lailla, että mentäis tänne site neloselle. Sen jälkeen tutkittais ehkä site kakkosta vähän, ja sen jälkeen mentäis tonne site kolmoseen. Ja toivotaan, että se Cavador olisi siinä vaiheessa jo kävellyt sinne asti, niin saatais se napattua sieltä kantoon. Ja kierrettäis sitten täältä, mentäis käymään täällä sen konttorissa, käytäis site kutosella, ehkä sait ykkösellä, ja sitten mentäis täältä Exit Route 9 kautta pois sen Cavadori harteillamme. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta tätä lähdetään yrittämään ehdottomasti. Eli ei muuta kuin sait neloselle. Olikos meillä täällä enää mitään löydettävää? Ei varmaankaan. Ai niin, ei me avattu sitä reittiä sinne KD-saitille ollenkaan. Mennäs äkkiä takaisin. Täällä on olemassa nimittäin semmonen vipu, millä se KD-saitti avataan. Jossain. The words of Karas. Tässä se on. Code site. Noin saadaan se avattua, niin päästään sinne tutkimaan tätä Lost Cityä. Ja oliko se niin, että me ei näitä huoneita vielä käyty raidaamassa?
aina ne on lukossa. Tämähän tämä aika menee niin, että se varmasti on jo siellä site kolmosella siinä vaiheessa, kun me siinä vaiheessa, kun siihen, sinne päästään, niin otetaan ukko kantoon ja lähdetään täältä pois täältä. Eli tänne aukesi reitti siitä vivusta, kun väänsimme. Any luck on thy hunting, friend? Nay, not a single beast. Good riddance, then. Noxious things. 'Twill be a better world, more worthy of the master builder's work, when not a single stinking burrick remains to plague it. Certes, save I think that time is now. And yet, still we patrol, lest a burrick's ghost should disturb poor brother Cavador. Why, he still wears his mask, as though he might be attacked at any minute. Nay, speak not harshly of our brother and leader, for does he not speak with Karras' own voice? Bereft of his leadership, we should be rudderless. 'Tis only right and proper that he should guard himself most carefully. May the Master Builder forgive my quick words. Thy words are true. I shall not let these dull caves weaken my faith, nor turn me from my duty. Okei, eli täällä on ollut jonkin sortin burrik-vaino käynnissä. Kun ne, jotka on pelannut tätä Thief the Dark-projektia, niin muistaa, että täällä oli tosiaan oli burrikkeja varsin paljon täällä Lost Cityssä. Ihan riasaksi asti. Rikkiä, röyhtäileviä lisko-olentoja, mitä lie. Hello? Hop, noin. Ja täällä nimenomaan, täällä näitten rakennusten. Piilotetaan tää ruumis tänne. Noin. Hei! Ihanaa, secretti. Flashmaini, onko täällä jotain muuta? Kyllä oli halju sala. Ai! Apua. Ei hyvää päivää, näin nopeasti jouduttiin. Jouduttiin vastakkain mekanistien kanssa. Pystyisikö me saada molemmat toi yhdellä flashbommilla? Ei, niitä olikin kolme! Onneksi kukaan niistä ei ollut jousimies. Oi, siellä on jousimies! Heippa! Kyllä pelottavia. Ei, sieltä se tulee! Onko tää umpikuja vai pääseekö täältä oikeesti johonkin? Näköjään pääsee. Ui, että! Kyllä kannatti. Kartasta. Me ollaan nyt niinku Site 7 menossa näköjään. Tää ei nyt ihan mennyt siinä järjestyksessä, mitä ajattelin, mutta... Mutta minkäs teet, kun... Ai! Minkäs teet? Mahtuukos tonne? Siellä olisi meille Fire Arrow, mutta tonne ei kyllä mahdu. Mahdu, niin olokot. Täällä ei oo mitään. Siellä siintää Site 7. Missä järjestyksessä? Seiskaan toi on menossa sitten viimeisenä vasta toi. Toi Cavadori. What's that?
Me ollaan nyt ihan väärässä suunnassa. Se aloitti kutosesta. Eli täältä meni ykköseen, kakkoseen. No ei se nyt niin väärä suunta ole. Lähdettiin jo vähän väärästä suunnasta, kun eksyttiin tuossa matkan varrella. Tiedä, vaikka se tulee vastaan meitä tässä jossakin vaiheessa. Tuossa on kultaa. Ei! Miksi se näki? Noi näkee noi oikeesti noi... Noi... mekaaniset naamat, niin ne näkee kyllä hämmentävän hyvin. Sait ykkönen olisi tossa. Mutta se on aloittanut kutosesta ja mennyt ykköseen, niin se on varmaan matkalla tonne päin. Onko tossa se koko komitea? Voisiko olla? Ei, nää vaikuttaa kyllä ihan tavallisilta. Kyllä nää molemmat yhdellä flashbommilla! Näin! Noin, ja sulla oli rahapussikin. Joo, tossa tuli kyllä otettua lämää, mutta kuinka ollakaan sulla on health potioni siellä? Ei se ollutkaan rahapussi. Ja mites me saadaan se highlightattua, se health potioni, se onkin eri asia. Tolla lailla. Hörpätään se saman tien, kun otettiin lämää. Sulla oli se rahapussi. Joo, pitäisikö teidät kantaa johonkin varjoihin, kun jos se tulee vaikka tämän kautta se kavadori, niin... Ai tuolla oli tommonen. Hei! Ei. Nope. Aha! For I am the happy victor. Pitäisikö meidän yrittää käyttää flashmaita? I shall bludgeon thee, but good! As the wrongful live, so shall they die! Noin! Kyllä surkiasti on nyt mennyt tää alku. Ollaan ihan väärässä paikassa. Ja ei mitään hajua, missä se kavadori on. Ollaan otettu osumaa aivan jäätävästi. Mutta ei se haittaa, koska ethän sä näitä healing potioneita seuraavaan tehtävään saa kannettua mukana, joten nyt käytetään tarkasti. Sinäkin saat. Ei, mistä teitä oikein sikiää? Mistä teitä sikiää? Tchadam! Oh, murder most foul! Noin, sinne vaan jonon jatkoksi. Kuinka monta teitä nyt on jo siellä? Varmaan 7. Okei. Katsotaas ympärillemme. Mikä on meidän lähin, niin me ollaan siis tossa kohtaa. Mennään kattoon Site 2:lla, että jos siellä palaa lamppu, niin se on siirtynyt jo sinne. Jos ei pala, niin okei, se ei ole vielä siirtynyt sinne. Eli se on vasta tulossa tuolta Site 1:ltä pois, niin me voitais ottaa se kiinni tässä. Tuolla se tulee. Siellä se on, se komitea. Pistetään tähän gas mine. Siihen kävelee ensimmäinen tyyppi. Sitten otetaan gas arrow, niin sillä saadaan sitten toi... On tällä kavadorilla on semmonen komitea tässä mukana, että tuolla takana tommonen naamariin pukeutunut tyyppi, joka Anteeksi, mitä? Sekö ei tehonnu? Otas alusta. Noniin. Gas arrow. Katsotaan, saataisko tää molemmat. Naamio tyyppi, jonka ei tehoa.
Sinä et mene yhtään mihinkään, Cavador. Noin, sinun avain otetaan kantoon ja otetaan sut itteskin. Noin. Hyvä. Eli tää nyt meni, vaikka tää alku oli vähän tämmöstä sössimistä, niin saatiin kuitenkin aika hyvälle mallille. Tosiaan kun Garrett on ollut aikaisemminkin täällä Lost Cityssä, niin se tietää täältä semmoisen toisen reitin pois. Ja se näkyykin täällä kartassa, että täällä on tää Exit Route Site 9, niin viedään tää Cavador sinne lähelle sitä Site 9, niin sitten ei tarvi kanniskella sitä koko aikaa tässä tämän kentän aikana, niin me ollaan kyllä käytetty tosi paljon flashbommeja ja kaikkia muutakin tässä nyt tämän meidän käynnin aikana, että tiedät kuinka hyvin me tässä selvitään tämä lopputehtävä, mutta yritetään parhaamme. Muistan, että täällä on ainakin muutama tämmönen ylimääräinen objektiivi, jota ei edes oo näissä eksperttiobjektiiveissa, mutta sitä mukaan kun niitä löytyy, niin ne ilmestyy tonne objektiiveihin. Eli jos nyt katsotaan näitä meidän objektiiveja, niin pitäisi löytää vaan Karraksen sieltä Master Builderin uusista kirjoituksista sivu, ja sen lisäksi pitää vaan lähteä pois Cavadorin kanssa, eikä saa antaa Cavadorin kuolla, eikä saa myöskään tappaa ketään, niin tää nyt kun ei enää tarvitsisi, kun se kirjoitus löytää, niin sen jälkeen olisi kaikki tehty tästä tehtävästä. Mennään käymään täällä Site 2:lla vierailulla. Kun noi pistäksen kamerat aina hoksaa, niin who's there? Who goes there? Thou art revealed. Oi, täällähän oli porukkaa. Ja toi oli umpikuja. Hei, päästäkää pois. I shall cudgel thee. No niin. Yritetään mennä pikkusen rauhallisemmin ja varovaisemmin. Esimerkiksi toista kautta. Niin kuin näin. Jes. Ei tullut hälytystä. Muutenkin vaikuttaa ihan mukavalta. Tää on muuten se amfiteatteri, mistä niitä maskeja etsittiin silloin siellä Lost Cityssä siinä ensimmäisessä tiiffissä. Ui, kultainen lauta. Täällä nukkuu joku, kyllä. Sinä saat nukkua hieman lisää. Flashbommeja, joo. Niitä aina tarvitaan. Ui, siinäkö on Master Builderin kirjoituksia? The new scripture of the Master Builder. Master Builder, your time is nigh upon us. My protective chamber is nearly complete, and therein shall Karras retreat. Soon the servants will be given away. Karras shall create a guiding beacon, and with it Karras in his wisdom shall call the servants back to Soulforge Cathedral to be modified with improvements, should any be necessary. Then at last shall all doubt be erased from my mind and all chance of failure overcome. Then shall Karras take the steps to bring your paradise to the world. This guy makes the hammer sound sane. Kyllä. Eli kun yhdistetään tää kirjoitus siihen, mikä luettiin siellä edellisessä kentässä, niin voisi hyvinkin ajatella, että noi missä me ollaan? Me ollaan menossa tonne päin, okei. Okay. Niin ne palvelijat, mitä se on kylvänyt tonne aatelisiin rakennuksiin, niin siinä voi hyvinkin olla tämmönen juttu takana, että kun siinä puhuttiin, että sitä ruostekaasua pystyy noitten palvelijoitten niiden maskien koloista pistää tulemaan, niin olisiko se sitten se suunnitelma se, että kun kaikille aatelisille on saatu yksi semmoinen palvelija annettua, niin sitten jossakin vaiheessa sitten ruvetaan sieltä sitä ruostekaasua paasaamaan sieltä
Oli pelottavan näköistä, ei mennä sinne. Ruoste kaasua niille aatelisille sitten kanssas, kun tuota, saadaan siihen asti toi suunnitelma. Nyt on pimeää ja mukavaa. Sieltä tulee. Vartijat, onko sullakin purse? Ui, kuinka ihanaa. On se niin mahtavaa vaan, kun rahapussit vaihtaa omistajaa. Mikäs paikka tää on? Joo. Näyttää tutulta. Aavankatkuinen Lost City. Taidaan muuten olla aika lähellä sitä Citadorin omaa toimistoa. Taitaa olla täälläpä. Kyllä. Site 5 on se Cavadorin oma toimisto. Katsotaas. Meillähän taitaa olla avain sinne sen Cavadorin huoneeseen. Kierretään se toi kamera tosta noin. Vaan ei nähnyt mitään. Siinä. Noin. Ei muuta kuin tutkimaan. Täällä todennäköisesti kaikista eniten luuttia tää Cavadorin toimisto. Rahakas paikka. Hei! Ei. Täällä on hyvä piilopaikka. Pimeydessä. Tuutko sä tänne vai? I have found foes more goodly hid than thee. Ne tulee tänne! Ei. Onneksi meillä on flashbommi. Yes. Kerrankin kävi niin, että se ei hoksannut meitä. Onko täälläkin sama Master Builderin kirjoitus? Eli se olisi voinut löytyä täältäkin. Ei olisi välttämättä tarvinnut siellä Site 2:lla käväistä ollenkaan. Vai oliko se Site 3, missä se oli se kirjoitus? No joka tapauksessa nyt on ainakin double checkattu noi Master Builderin kirjoitukset. Aivan täydellistä. Nukkuuko täälläkin joku? Noin, nukkuu kahta kauhiammin. Tämä oli lukossa. Aukea. Joo. Ja flashbommi, kyllä. Nyt ei oo enää nokan koputtamista kellään. Onko me nyt tutkittu kaikki huoneet? Tuo oli se Master Builderi. Joo, nyt mennään yläkertaan ja toivotaan, että sieltä löytyy vielä enemmän luuttia. Toi ei ollut yläkerta. Mistäs me päästään yläkertaan? Täältä. Mhm. No, osus nyt. Ei hyvää päivää. Nyt jotakin laatua. Noin. Jotakin laatua tähän. Ja sinäkin nukut täällä. Builder. Katsotaas, jos mennään tästä ovesta, niin sopivasti päästään pamputtamaan toi kaveri tosta ja kamera ei meitä hoksannut. Noin, nyt on sopivan pimeä. Tule vaan etsimään, mutta et sä löydä. Me jaksetaan kyllä odottaa, että sä teet ton pienen etsintäkierroksen ja pamputetaan sua sitten takaraivoon ehkä. Joo. Justiin näin. Kultaa ja kunniaa. Täällä on tämä. Uusi objektiivi tuli tänne, että find and read a sample of Karras's new script. Ei kun Cavador's diary.
This could be useful. Joo, eli täältä kun luetaan Cavadorin päiväkirjaa. Ah, wondrous discovery for the chance to learn here. I would excuse Karas far more than he had done. Mayhap I spoke too soon. Of all the wonders of ancestors hath left for our discovery, Karas is fascinated by only the smallest portion. Yet without his aid, it would be naught to explore. Still more rust gas hath arrived. I sent it as well to the lava, for I cannot convince Karas how little use we have for it. If only the Cetus Amicus could carry more digging supplies instead. Site 2 goes best. It hath yielded up what Karas wanted, and now we explore its greater miss. How beloved of the builder this ancestor must have been, for surely he did show them all matter of wonders we can barely comprehend. Eli tästä pystyy päätellä semmoista, että Cavadori niin ei suinkaan ole ollut niinku samoilla linjoilla kaikessa ton Karasin kanssa. Että hän on enemmän kiinnostunut näistä muinaisista raunioista kuin tästä Karaksen vallankumouksesta tässä täällä The Cityssä. Ja nimenomaan vissiin noi ruostekaasu pakkaukset mitä toi Karas on tänne sillä Cetus Amicuksella lähettänyt, niin on heittänyt ne laavaan, koska on ajatellut, että niillä ei ole mitään käyttöä. Että mihinkä me nyt piiloudutaan tuolta tyypiltä, kun täällä on niin valoisaa. Ja sit se kumminkin kävelee ihan tässä seinän vieressä niin, että tää meidän piilo ei ole tarpeeksi hyvä. No niin, just näin. No, selvittiin ilman selkkausta. Site 3 olisi tuolla ja site 6 on täällä. Okei, tutkitaan sekin paikka. Hei! Mites me päästäis tonne? Jätetään tänne. Täältä pääsee paljon paremmin luikahtamaan sitten. Näin. With mine own eyes I saw it. It was a scroll, not less than 100 years of age. What? Did thy mysterious visitors whisk in and out again? And never tarry to take up the many riches here? Likely they were but grave robbers, seeking the cheapest of profits, gold and jewels. Too lazy to dig for the true treasure herein, and too foolish to recognize it even if they found it. Thou art by far too gullible, Sabine. Put the Burks and the beast of living fire, what man could survive here alone? And he moved quickly, mayhap. Uff! Sieltä tuli! No niin, kuinka ihmeessä se hoksas? Onneksi tallensin. Noin. Pääseeköhän täältä muuten? Gold and jewels. Too lazy to dig for the true treasure herein. No. And too foolish to recognize it even if they found it. Kiipes nyt. Thou art by far too gullible, Sabine. Put the Burks and the beast of living fire. What man could survive here alone? And he moved quickly, mayhap. Kyllä. Täältä päästi hienosti sniikkailemaan tänne, josta löydämme. Löydämme. Mechanists never find their drill. Take it. Eli me saatiin täältä tommonen pora ja sitten vielä invisibility potion, niin what's not to like? Oi, sieltä tulee nuolta! Sillä siivolla, mutta täältä ei muuten varmaan pääse pois muuta kuin kautta, mistä tultiin. Painetaan tosta noin ylös ja tätä kautta juostaan karkuun!
Joo, ja meillähän on tota healing potionikin tuolla, niin ei muuta kuin kurkusta alas ja kohti uusia seikkailuja. Meidän kartta kertoo, että ollaan menossa kohti site 1. Mitä? Ei! Mitäs me... Onneksi meillä on flashbommeja! Noin. Oi että, tää on kyllä yhtä tuskaa ollut nyt. Nyt tämä tuota... Tultiinko me nyt site 1:lle? Kyllä me ollaan site 1:lle tulossa. Healing potion lisää vaan. Ja tonne noin. Siellä on se Cavadori meitä jo odottamassa. Eli nyt kun meillä objektiivit jo on tässä vaiheessa, että oikeastaan me voitais lähteä menemään täältä. Oi, menin väärästä. Oi, sieltä tulee taas. Voitaisiin oikeastaan lähteä jo tästä kentästä. Katsotaan paljon meillä on noita luuttia kertynyt. 2100. No, kyllä sillä jo tuota seuraavaan kenttään varmasti pääsee aika hyvin ostelemaan tarvikkeita. Ei! Miten se oli tänne? Miten se oli tänne päin kääntyneenä? Ai että! Ja lisää osumaa tuli. Nyt ei kursailla vaan. Healing potionia vaan. Okei. Okay. Tuolla oli... Site 1, site 6. Tänne mennään. Täältä päästään sinne, mihinkä me jätettiin se meidän Cavadori makailemaan. Tänne voisi mennä, jos haluais, mutta en halua. Haluan mennä tämän kentän läpi, eli Cavador kantoon ja ei kun menoksi. Mites muuten Cavadoria kun kantaa, niin pystyykö ottaa speed potionin, kun meillä kerran niitä on. Speed potioni, noin, ja napataan Cavadori mukaan ja täysiä. Eikä tullu edes hälytystä. Oi, täällä on vielä jotakin lisää. No. Ensin sanoa, että on vielä jotakin lisää luuttia, mutta eihän se sen kummempaa ollut. Olisiko täällä vielä lisää luuttia meille? Tuskin. Eli tää on se paikka, mitä kautta Garrett tuli silloin tänne Lost Cityin. Se sukelsi siis jostain Keepersien suojelemasta ovesta ja meni semmoisen pitkän sukelluksen ja sen jälkeen sitten päätyi tätä kautta tänne Lost Cityin. Ja noi ajattelee noi mekanistit, että tää on ainoa reitti on päästä tänne. Tänne Lost Cityin on tuolla siitusamikuksella, mitä kautta nyt sitten ikinä onkaan sukeltanut. Tehtävä suoritettu ja 2 ylimääräistä objektiivia kanssa suoritettu. Statsit täältä näkyy, että 500 luuttia jäi keräämättä yhteensä näistä 2 kentästä, mutta en jää itkemään, koska siinä edellisessä tehtävässähän meiltä jäi keräämättä jo joku 300 ko jäi, eli meiltä jäi tästä tehtävästä vaan joku pari sataa luuttia keräämättä. Ja damage taken 23 ja damage dealt 23, se on hyvä tämmönen tasamäärä. Ja ei kai mitään. Tää tehtävä on ei oo ehkä niinkun suosikkejani, mutta on tässä tietty semmoinen hohto, kun tosiaan se Lost City on yksi lempparikentistä, niin siinä alkuperäisessä Thief the Dark-projektissa, niin tämän pariin on sillä lailla mielenkiintoista palata, että katsoa, että mitä ne mekanistit oikein tehnyt täällä omien kaivauksiensa yhteydessä, mutta tykkään edelleenkin enemmän siitä alkuperäisestä, saa harrastaa arkeologiaa sitten itse siinä.
Ei kai siinä sen kummempia muuta kuin seuraavaan kertaan. Tämä oli jo 12 jakso Thief 2 The Metal Ageä, että kun se ensimmäinen Thief the Dark -projekti, niin se loppui siihen 12 osaan, niin nyt on vielä lopulliset välienselvittelyt tekemättä. Vielä muutamia tehtäviä tässä on ennen kuin saadaan tämä koko peli loppuun asti. Voikaa hyvin, minä olen FluoJN ja tämä oli Thief 2 The Metal Age Let's Play, eli pelataan se on. Moi!